Matkailun toimialapäällikkö Susanna Jänkelä, miten meni matkailuvuosi 2018 ja miltä näyttää vuosi 2019? 2018 meni vielä jopa paremmin kuin 2017, jota on pidetty matkailun huippuvuotena. 2018 sekä kotimaisten että ulkomaisten matkailijoiden määrä kasvoi. Alkuvuosi 2019 osoittaa pientä kasvua sekin, mutta maaliskuussa jo pientä laskua tullut. Mutta siitä huolimatta tuleva kesä näyttää erittäin hyvältä. Itse asiassa sekä Suomessa että muuallakin Euroopassa. Meidän kiinalaisten matkailijoiden määrä on vähän taantumassa, ne kasvuluvut, mutta esimerkiksi Yhdysvalloista, Australiasta, Belgiasta, Hollannista on nähtävissä matkailijamäärien kasvua sekä Pohjoismaihin että Suomeen. Matkailijamäärien kasvu voi tulla vain ulkomaisesta kysynnästä, mutta myös kotimaan matkailu kiinnostaa. Erityisesti nuoret haluaa matkailla kotimaassa ja ehkä tämmöinen kiinnostus paikallisuuteen ja toisaalta myös ilmastonmuutoksen aiheuttamat keskustelut on herättänyt mielenkiintoa matkustaa myös Suomessa. Ja ehkä halutaan tehdä pitkiä viikonloppuja. Kesälomallakin kotimaan matkailu tarjoaa erilaisia elämyksiä. Miten kestävyys on otettu huomioon matkailussa? No kyllä mä näen niin, että se kestävä matkailu edistää sitä koko sen matkailualueen kehittymistä sekä taloudellisesta, ekologisesta, sosiaalisesta, kulttuurisesta ja jopa poliittisesta näkökulmasta niin, että ne matkailun negatiiviset vaikutukset pitää voida minimoida ja toisaalta sitten ne positiiviset vaikutukset maksimoimaan. Ja kyllä mä näen, että matkailuyritysten pitää pystyä pitkällä jänteellä kehittämään sitä vastuullista toimintaansa niin laajasti, jopa niin, että meidän visio voisi joskus olla sellainen, että Suomea voitaisiin kutsua vastuullisen matkailun maaksi. Ja kyllä tämä tämmöinen kasvanut ympäristötietoisuus on kuitenkin lisännyt painetta siirtyä erilaisiinkin ratkaisuihin saavutettavuuden näkökulmasta. Suomen saavutettavuus on meidän elinkeinolle ihan kohtalon kysymys. Silloin on tarpeen siirtyä vähäpäästöisempiin liikkumisen vaihtoehtoihin. On puhuttu lentoverosta, ylipäätään erilaisista kompensointikeinoista, vähäpäästöisempiä polttoaineita ja muita teknologisia ratkaisuja, mutta myös ihan siellä paikallistasolla ympäristöä kuormittavaa matkustustapaa pitäisi pystyä minimoimaan vaikkapa kierrätysmahdollisuuksilla, lähiruualla, paikalliskulttuurin kunnioittamisella ja vaikkapa tämmöisillä vapaaehtoisilla kompensaatioilla.